Ukrainan asevoimat on joutunut ammuspulansa vuoksi vähentämään merkittävästi tykistön käyttöä taisteluissa. Donetskissa tapaamamme tykkimiehet kertovat, että Venäjä käyttää tällä hetkellä 10-kertaisen määrän ammuksia Ukrainaan verrattuna. Toimittajamme Niko Nurmisen raporttialueelta. Tykistöammusten pula täällä itäisessä Ukrainassa, varsinkin Donetskin suunnalla, on todellinen. Tykistöprikaateista kerrotaan MTV-uutisille, että vielä kesällä he pystyivät ampumaan tyypillisesti 100 laukausta päivässä. Nyttemmin tällä hetkellä tuo laukausten määrä on pudonnut jopa 12 viikossa. Ukrainalaiset tykkimiehet kuvaavat pystyvänsä vastaamaan 10 Venäjän laukaukseen yhdellä omalla tykinlaukauksella. Venäläiset hyökkäävät nyt miehiä ja ammuksia säästämättä. Puolustusasemissa Ukraina sinnittelee päivän kerrallaan niillä aseilla, mitä sillä on. Ammuspullasta huolimatta ukrainalaisten taisteluilme vaikuttaa jäisissäkin maisemissa vahvalta ja joukot näyttävät onnistuneen tekemään välttämättömyydestä hyveen. Ukrainalaiset armeijat ovat